Thank you.
kokemusta, tämmöinen tyytyväisyystä. Thank you.
1-2. Tapparan HPK 21 minuuttia 1-0. JTP Saipa 21 minuuttia 1-0. Thank you.
ja toteaa, vaikka väliajalla puhta hyvä vain Isomäen jäähallin myyntipisteistä. Suurimmat laajan pukeutumiselta Ilmoispalpoi Ilmoispalpoi vastaväen. Siivouspalvelu tyytyväisyys takaa.
7. Thank you.
kaikki nauraisuus. SF8 Stanislav ja Sesko, 2 minuuttia ennen kaikki nauraisuus. Ja SF77 Köhissä, 2 minuuttia hoitaminen.